Joo. Samoin mä pystyn katsoa. Kato. Sä et voi katsoa tästä. Tässä on mun tyyppi. Niin. Aika paljon. Tietysti. Näitä vielä sun autot. Okei. Ja Nyt se näyttää autot. Teidän vuoro. tässä on mun autot. No missä sä oot saanut tämän auton? Tän pannon. Se maksoi aika paljon. Kuinka paljon? Joo. Aika paljon Robuksia. Sitten tässä on mun... Ja minä olen Miksu, kuka kukaan kuvaa, eiks niin? Joo. Mä en sano sun nimeä. Joo, ja mä oon Miksun kaveri. Niin. Ja tässä on mun... Mut sillä on salainen nimi. Sen nimi on Äläkäpylläkäsikämprina. Omakrina. Muistakaa sit tilaa meikäläisen kanava. Wow. Joo, koska sinne tulee uusia juttuja joka päivä. Tai siis Miksu koittaa tehdä. Niin kuukauden välein. Tai joskus. Ja siinä oli Muistakaa käydä tsiikaamassa sieltä alta. Ja muistakaa painaa Mati. Sä matkit just pakpaa. Niin. Tän Minecrafti. Me ei pelaa FNAFia. Ei mulla oo. Se maksaa. Se on FNAF-peli vai? Joo, se maksaa oikeeta rahaa Milloin? mun pankista. Paljon se maksaa? Aika paljon. Miksi sun nimi on Suomi? Koska että ne tietää, että mä oon suomalainen. Mut ne voi kyllä luulla, että mä oon myös englantilainen, joka vaan esittää suomalaista. Mut ihan sama. Mikä tuolla on? Tässä Vittu, on kattokaa sellaisia- mitä nyt tapahtuu. Saatan perkele vitun kyrpäpelissä. Älä! 16. Ei saa kirjoilla. No, Ei saa kirjoilla. mut hitseen joku pisää. Chot. Piip. Laitetaan. Mä tän kissan. Ei se maksaa. Koska perkele toi nainen. Ei sitä voi. Voi vittu. Älkää kuunnelko tota äijää.